Mihin on eksynyt? Olet eksynyt Tuomaksen opetuslauluihin. Mutta ei se mitään, täältä pääsee kätevästi pois painamalla tuosta tilaa ja sitten kirjoittamalla hakukenttään jonkun paremman kanavan nimen. Kysy, niin Tuomas vastaa! Milloin saa ehdottaa 1K-spessua? Niinhän siinä tosiaan kävi, että 1K eli 1000 kävijää mätkähti täyteen ja siitä innostuneena päivitin vähän tätä kanavankin ulkoasua. Täällä YouTubessa on tosiaan tapana aina tehdä erikoisjaksoja silloin, jos tulee vaikka 1000 tilaajaa täyteen. Ja mä kerron seuraavaksi siitä videosta. Milloin voit tulla pelaa meidän kaa Minecraftia? Multa on pyydetty paljon pelivideoita ja nyt mä ajattelin 1000 tilaajan kohdalla viimeinkin toteuttaa tämän toiveen. Eli laita tuohon kommenttikenttään sun suosikkipelis, niin katsotaan, jos mä sitä kokeilisin. Mähän kyllä on tehnyt jo yhden pelivideon, mutta se ei nyt oikein saavuttanut suurta suosioa. En tiedä, onko se teidän pelaamat pelit sitten jotenkin vähän nopeatempoisempia. Ja sitten kun sä ehdottelet niitä pelejä, niin otathan huomioon, että mun edellinen pelilaitehankinta on Game Boy Advance siltä ajalta, kun Pokemon oli vielä ihan uusi juttu. Eli nyt semmosia pelejä, jotka toimii iPhoneilla tai MacBookilla. Ja MacBookillakin on kova levy täynnä opetusvideoita, niin ei voi olla ihan kauhean raskaita pelejä, että mahtuu. Paljon tulee YT-massia. Ei yhtään, kun ei ole vielä 1K-tilaajia. Nyt tilaajia tosiaan olisi toi 1K, eli rahan saaminen olisi periaatteessa mahdollista, mutta ainakaan vielä en ole mainoksia videoihin laittamassa. Koska onhan se nyt aika ärsyttävä, jos sieltä alkaa mainos kesken biisin soimaan. Ja jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin YouTubessa rahaa saa noin 1 000 katselua kohti. Eli tällä mun kanavalla puhuttais kympeistä, niin kyllä mun kannattaa vielä opettajan töitä tehdä tässä samalla. Tää oli huippu ja tuli kuin tilauksesta. Huomisen etäohjeisiin jo upotettu. Suuret kiitokset. Seuraava tilaus. 10 ylitys vähennys laskussa. Mahtavaa. Onkohan olemassa laulua tai jotain muuta innostavaa videota 10 ylitykseen vähennyslaskuissa? Tätä on paljon nyt toivottu ja voi olla, että hyvinkin pian tämmönen video ilmestyy. Kannattaa siis tilata kanava ja saa toivoa myöskin muita lauluja vielä, mitä en oo hoksanut tehdä. Ei mulla mitään varsinaista kysymystä ole, kunhan vaan kommentoin algoritmin jumalia miellyttääkseni. Ehdoton plussa lintukodon orakkelista. En edes tiennyt, että sekin sivusta vielä pystyssä. Kiitos kommentista, ihan mukavahan näitä on lueskella. Ja jokainen kommentti on tärkeä. Nonni, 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 nonni. Ainakin melkein joka kommentti on tärkeä. Saanko linkittää tämän omille tokaluokan oppilaille? Tehdään yhdessä Meet-tunnilla rytmimunat. Kotitehtäväksi annoin tänään 2 suklaamunan syömisen ja muovisisuksen talteenoton. Videoita saa jakaa ja käyttää opetuksessa ihan niin paljon kuin ehtii. Sen takiahan näitä videoita tehdään. Tosi hyvä. Saanko laittaa tän diskoon musiikiksi? Saa laittaa myös diskoon. Esimerkiksi Tanssinkos valssia sopii hyvin illan viimeiseksi hitaaksi. Nää biisit on loistavia. Onko sulla Tuomas sanat kirjoitettuna johonkin tiedostoon? No sanat mä kirjoitan jokaisen biisin kuvaukseen aina, eli sieltä voi käydä katsomassa. Ja jos tarvii erikseen sanoja vielä, niin voi kyllä lähettää. Ja kannattaa myöskin käydä katsomassa Facebook-sivut www.facebook.com/Tuomaksen opetuslaulut. Sieltä löytyy muun muassa nuotteja moneen biisiin. On se tyttö, joka halusi, että tuntia lyhennetään, jos mainostettaisiin sun kanavaa muille. Kuka on sun lempiartisti? En oo tyttö. No lempiartisteja on aika monta, koska mä kuuntelen aika monenlaista musiikkia, niitä on aika vaikea laittaa mihinkään järjestykseen, mutta Spotifyssa viime aikoina on soinut muun muassa Antti Tuisku, Juha Tapio, aamulla kuuntelin vähän Under Oathia, ja ehkä sitten vielä Paleface ja Tsiikki on kovia tuplariimin käyttäjiä, niin niistä tykkään varsinkin sanotusmielessä paljon. Voitko tehdä kitarabiisin? Voin tehdä, kiitos ehdotuksesta. Millä ohjelmalla teet nämä musavideot? Nykyisin mä käytän videon editointiin pääasiassa Final Cut Pro ohjelmaa. Kuka muu täällä etäopetuksen takia? Mä. Mie. Minöä. Mä. Mää. Mä. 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 Minä. Nonni. Video alkaa lähestyä loppuaan ja löystypä tälle kanavalle nyt mitä kautta vaan, vaikka sitten sieltä opettajan linkin kautta, niin kommentoipa tuohon alas, että mitä sä haluaisit tällä kanavalla enemmän nähdä. Ja jos on niitä hyviä tai huonoja opetuslaulun aiheita, niin niitä mielelläni kuulen kanssa. Laitan myös uusia kysymyksiä, niin voin vastailla niihin sitten seuraavalla videolla. Ensi kertaa.
Kysy, niin Tuomas vastaa.